No morjesta teille kaikille, se Glyfi täällä taas. Tervetuloa jälleen ensimmäistä kertaa Troll Talein pariin. Tuo kuulostaa erittäin epäloogiselle, mutta näin se on. Tää on tosiaan ilmeisesti ja hyvin varmasti Trollface Questien tekijöiltä, ja tätä olitte te ehdottanut siellä meikäläisen kommentissa. Siis juuri tämän takia on tosi hyvä, että te pistit niitä kommentteja ja ehdotuksia, sillä mä en ollut aikaisemmin kuullut tästä pelistä ollenkaan, joten niin, no nyt olen, niin nyt päästään pelailemaan. Ja tätäkään en ole pelannut aikaisemmin, kun aina joku sitä päätyy sinne sanomaan, että olen näitä aikaisemmin pelannut, mutta ei, en ole tätä pelannut aikaisemmin. Mutta jo hei, aloitetaan, eli New Game. Minä olen demoni, anna lihapulla. Olen kidnappannut sinun lintusi, joka on oikeasti on susi. Mitä? Hyvä reaktio. Tää on joku trollin poika tai jotain, en tiedä, vähän vaikuttaa siltä. Mitäs herätä? Onpa kaunis kaktus. Okei, hyvä. Ota se takki sitten. No niin, hyvä. Eteenpäin. Päällä ovi auki ja no, mikä se tämä? Se vähän narisee. No, mennä ylöspäin. Potoings. Ei. Puru. Jaha, selvä. Sä olet sitten onnistunut keksimään kuin raketin. No niin, nyt lennetään, hei. Hei, Flappy Bird. Hihihi, Flappy Bird osuisi. Hei, me ei varmaan tämmönen ylöspäin. Näin, ei mekään osuta se. Oh. Okei, okay, mä jotenkin otin tää peli heittää tässä jonkun sein. Jaa. Niin, olen ku... Tää ei oo ihan niinku Trollface Quest tässä, niin sellaiset sen leveleitä ainakaan vielä tullut, että jos sä voit kusta hävitä. Kuolla niin helposti, mutta tota... Niin, no, en tiedä, mutta siis tämmönen trollemaiselle tää vielä vaikuttaa. Sulla on hieno hiustyyli. Saisinko samanlaisen? Niin ja niinku mulla hiuksia olisi tehdä tollaista, mutta hei, pikku vikoja! Tai hei tota, mikä se hammakko se on? Moi! Jaa, selvä, tervetuloa mun käteen, mä en tiedä, miten mä sain tuot, okei. Miks sä syötit? Miksi? Mennään tänne, noni. Let's go left, mitäs täällä olisi? Täällä on joku talo, heitä. Mitä? Eikö sä tykkäsit, että joku randomi tulee sun tontille, avaa oven ja sanoo moi, täällä on vähän sammakoita kädessä. Mä haluan heittää sua täällä mun sammakolla. Pysy mä heittää sua, mä en pysy heittää sua. Okei, selvä. Olipa taas hieno vastaanotto, mä en pääse pois täältä. Okei, sekin vielä. Tota, mitä mun kannattais painaa? Mitäs täällä, pysty mä pitää pohjastaa? Ei, tää ei sellainen niinku Trollface Quest ainakaan vielä, että voi pitää niinku nappia pohjassa ja sillä pääsee jo eteenpäin. Mut tota, niin, mitäs mun kannattaa sit tehdä täällä? Tutkitaanpa kaikki. Ah, siinä on pilvi. No niin, hei. Jaha. Okei, okay. Se tuli auringon valotunut, se spotlight, se tuli tanssi. Sitten mä heitin sitä sammakolla, mä saan sen taikasau. All right, aivan loogista, täysin loogista. Nimittäin ei ole, mutta okei. Okay. Mulla on taikasauva, mä väläytän sitä, että mä löysin tuota naamaa sille. Mitä sä oikein kuvittelet? Sä olis tullut tehdä vaikka 100 000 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
Sulla ei taida ihan mielikuvitus olla kohillaan, niin kuin voisi olettaa. Ei ilmeisesti, mutta okei, niin ja sun taikasauvakin hävisi. Okei, se senkin olisi tuhlaamaan. Hienoa. Oliko vörtit? Mä veikkaan, että ei. Mutta hei, siinä on 3 lahjaa. Avataan keskimmäinen. Etelän lahja. Entäpä oikeanpuolimainen? Ei tullut lahjaa sieltäkään. No, avataan vasemmanpuolimainen. Ei, mä sain... Mä sain karhun ansa ja laitoin sen mun suuhun, koska olen järkevä ihminen. Enpä kukaan nyt oikeita hampeita tarviikaan. Sä vaan kuulostat entistä ärsyttävämmän, kun sulla on tuo. No... Siinä jänis, siinä orava. Selvä. Mitäs sä... Lähestyt niitä? Okei, selvä. Hieno, hyvin toimii selvästikin. Sä ikähti saman tien sitä karhurauta, mikä ihme tuo nyt onkaan. Okei, hyvin toimii. No niin, hei, ja tervetuloa takaisin tänne. Kuten ehkä huomaatte, mun paita on vähän erilainen ja siihen löytyy yksinkertainen selitys. Äsken te katselitte menneisyyden glyffiä ja minä olen tulevaisuuden tai no nykyisyyden tai menneisyyden glyffi. Ihan te nyt miten haluatte ajatella siinä videon katsomishetkellä. Eli
Mulla tosiaan lakkas nuo hommat toimimasta silloin, kun mä tätä kuvasin äsken viimeksi. Mitä äsken, nyt kun te näitte tätä, ja tuota mä jouduin lähtemään siinä kuvauksen jälkeen saman tien liikkeelle. Joten mä pääsin vasta nyt vähän myöhemmin kuvailemaan tätä uudestaan. Ja mä en tosiaan ole tätä pelannut siitä viime kohdasta eteenpäin, joten älkää siedet siitä huoliko, vaan jatkakaamme eteenpäin siitä, mihin me just äsken jäätiin. Eli noin 25 sekuntia sitten, mutta joo, aloitetaan, jatketaan. Eli tässä on puu, ja sitä voi painaa. Syössemä? Jotenkin saisi arvata, että tyyppillä on tällaiset hampaat. Ei ehkä ihan työnnä sitä, lyö sitä, pierrä se siihen, lyö sitä banaanilla, tai mitä vasta, se syö sen. Mennään alaspäin. Päästäkö tuonne alaspäin? Jätkää, menisitkö alas? No mene yli tietenkin ensin. Kili, haloo, haluatteko te ostaa tätä mainoksia? Joo, eivät varmaan halua ostaa mainoksia, ainakin tietysti, ota mainoksia, sä jout Eli sen alas ei voinut mennä, mutta sille valita vaan se menee pakosta. Hei, sulla on hieno parta, sulla on tosi hieno parta, sulla on melkein yhtä hieno parta kuin mulla, anna avain. Joo. Miettikää, nyt te olette nukkumassa tälleen, te olette asunut 10 vuotta samassa kämpässä jossakin hemetti jonkun luola, jossakin luolan alla. Sitten joku random tulee, että ensinnäkään kuule sitä, se tulee sinne, sitten se ottaa teistä kiinni ja heittää teitä ilmaa, siis kattokaa nyt. Saatoin silleen. Mitä täällä tapahtuu? Tolla tavalla kattoo teitä, se haluaa sun avaimen. Miten mä saan sen avaimen? Sitten... Siis joku tulee tän tyypin kämpään pahoinpiteelle sen ja ryöstää sen avaimen. Niinkö nyt on jo törkeet rollit. Te ootte niinkö 10 vuotta sun samassa kämpässä, nukutte ihan sikeästi, ihan tyytyväisenä. Sitten! Tän näköinen jätkä tulee, heittää teitä hammasraudalla, käsi ja karhuraudalla ja vetee avaimen. Nyt on jo törkeitä settiä. Ja sitten vielä kuulostaa naurua heittää sen. Nyt jo jotain rajaa jätkä. Ja sä et edes käytä sitä avainta, vaan sä potkit sen portin pois. Miksi sä otit avaimen siltä, jos et saa käyttää sitä? On muuten hienon näköinen tällainen, mikä tonkaan. Siinä hieno, hei. Näin kasvatatte parran! Miette jonkun heinäpaalin luokse, painatte sitä ja teille tulee oikein... Joo. No hei, hei. Mun mä työntät avaamaan sun nokkaa, en vissinkin. Miten mä pääsen sisälle? Ja noni, ja nyt mulla... Pelintekijät, te ootte, siis te aina onnistutte yllättämään, mutta te ootte mahtavia siinä, mitä te teette, oikeesti. Toi variksen peläti lähtee pakoon ja tuo jätkä lähtee sen perään, koska... Ihan normaalia se on, että tuollainen varreksin pelätin yhtäkkiä päättää hävitä ja ennen kuin silloin mitä tyyppiryssä siltä joku hatun ja parra laittaa päälle. En ymmärrä. Hei, mitäs tää on? Noni, missä sen laitot? Mä ehtin nää... Sä sitten meet jonkun kotiin ja ryöstät sen sämpylät. Noni, kiitti vaan hei. Mukava mies. Noni, moi. Miksi sä herrat sun käsiä tälleen? Aatko sä sytyttää tän talon palamaan vai mitä nämä tehdä? Mitä mä voin tehdä? Voin mä eteenpäin tästä? Tää ikkuna. Ja sä nyt vasta alat siis... Sä niinku minuutin... Sä vaan katot sitä niinku että näin. Sitten kun se on hypännyt ikkunasta. Se tais vie mun sämpylät. Kling! Tää on näissä mitään järkeä näissä hienossa peleissä. Ja nyt tuo nyt vasta nämäkin tulee mun perään, okei. Okay. Löistävää työtä. Hei, siinä on kakkää! Sä jät kattoo sitä kakaa ja sit sä hyppäät pois. Hei, siinä on myyrä! Ai, olipas heikko hevonen. Hei, myyrä, mitäs mie... Ja nyt sä väkivaltaisesti piekset sen myyrän. Sä oot aika väkivaltainen tyyppi, trolli. Ja nää ei tyypit tässä sua kiinnokset käy... No voihan, mitäs? Sä haiset vähän, mutta miten menee? Oh, suihkuaika! Hyppä sinne pataa, trolli. Hyppä sinne pataa, I dare you! Mitä mä voin painaa? Nyt ne kääpiöt ei vieläkään saa tätä ukkoa kiinni. Mitä mä voin painaa täällä? Hei, siinä on joku juttu. Oh, suolla! Oi. Ja varo, se menee rikki se sieni kohta. Noni. Okei, mene sinne. Miks sä... Etkä sä olisit kuvitellut menevässä? No nyt on jo harvinaisen tyhmiä kääpiöitä, tai mitä ne oli. Mä nyt... Kääpiöitä nyt täytyy olla. Hallo? Hei tästä sillä lurra. Shut up. Okei, okay, käykää se niinkin. Sinä tuo jatkaaksä mitä seurata. Voi ei, minä paistelen auringossa. Hienot kainolakarvat. Hyi.
Okei, no mene sitten pistää pitki. Minä olen Pervo! No niin, ja nyt kukka söi meitä. Kaikkea sitä aina tässä käykin. Miten se tapa se... No okei, pitää vissiin oikeassa järjestyksessä saa kukkaa auki. Tuo, tuo, tuo ja tuo. No niin, kukkakaan jaksanut kuunnella teitä. Ja nyt se on meidän laiva. Selvä! Ensin yrittää tappaa, sitten se on meidän laiva. Okei. Aivan täysin järkevää. Heto sit tollanen... No. Hei, minä olen käyttänyt jotakin aineita, kun silmäni vaatain punaisen. Jaa, piste avi. Okei. Hei, mitä vanha kuoma? Sun takia mä... Se hevonen kaatu. Okei. Hyppi sinne kolo. Super... Anna magneetti. Okei, kiitos magneetti. Mitä mä tällä teen? Troll physics. Näin lennetään. Ai, onks sit magneettia, rautaa, metallia pään päälle. Näin toimii varmasti. Okei, loistavaa. Nyt sä rikot jonkun tyypin kallisarvoista harniskaomaisuutta. Loistavaa. Voi ei. Hän on kuoleman sairas. Hän on kuoleman sairas, sanoi ritari. Ritari pikkuviitta. Mutta minulla on patonki. Eikö, sämpylä? Ja mä syytän sen naamun. Okei. Ai. Ripperiina tyyntyyn. Okei, nousi ylös. Sä vaan tiput joku 20 metriä päälle kovaan maahan, niin sä vaan naurat. Okei. Auki. Ei sitten, miten muuta sä tehdä? Tunge itse, mene sieltä alhaalta. Siinä on selvä rako, josta sun pitää mahtua, mene siitä. Mitä mä voin oikein tehdä? Voin mä ottaa kun tiilin seinästä, en näköjään, voin mä jo sitä tappaa. Jos mä pidän... Hei, mä pidän pohjasta tää. Ei toimi, monissa niissä aikaisemmissa peleissä se on toiminut, mutta mitä mun pitäisi oikein painaa? Katsotaan tämä läpi, josko täällä... Hei, tuossa! Okei. Okei, nyt sä oot... Okei, ja? Se ei ehkä taida ihan oikeesti toimia tolla periaatteella. No herra jumala, siinähän kunnon körmy. Sä oot vissi käynyt salilla ihan monta vuotta. Okei, sä oot oikeesti aika karvana ja iso körmy. Sulla on vaan aika pikku jalat taas. Hiivi. Okei, nyt se meni vähän selälleen. Okei. Hiivi. Nyt se käy sun päälle kohta. Hiivi. Nyt se tanssi. Okei. Okay. Se oli aika omituinen sarilla kävijä ilmeisestikin. Ja nyt nää siltä sortu. Hei, hetkinen. Sinä joku, ota se, avaa se. No okei, okay, käy se varmaan nuinkin. Ja nyt me tiputtiin kurpitsa-arkun päälle. No ei se haittaa, matka jatkuu. Noniin, oi. Voi ei. Minä olen loukannut itseni vihdoinkin näiden 10 kertojen jälkeen. Hei, täällä on joku kelloja. Noni. Ring. Okei, tuossa ei ole kyllä mitään. Oliko se mitään idea? No okei, ei kai sitä sitten ovikelloa tarvitse soittaa, kun potkitaan vaan ovi menemään. Käy se kai niinkin. Kukkia? Ei. Hei, kukki. Selvä. Eli sä meet joku mummos luokse ilmeisesti ja sammut kanunalla sen oven rikki. Näyttääkö se koko ovea, vaan se koko talo! Se on elinikänsä rakentanut sitä taloa, ja sä ammut sen kanunalla, et sä pääst sisälle. Minä olen mummosi, ja tämä on joku. Mikä tämä on? Minä olen mummosi! Minä aivoni eivät käsitä. Olen trolli, ja mitä tämä on? Minä trolli, olen trolli, ja olen... Okei, trolli on trolli. Yllätyitkö? Et. Ja siinä oli game complete. Siinä oli Troll Tale. Yes, kiitoksia tosiaan, että olitte tätä täällä kommenteissa ehdottanut. Sen avulla löysin jälleen kerran oikein tyhmän, mutta oikein hyvän pelin. Ja pääsin pelaamaan ja kuvailemaan tätä hienoa peliä teillekin. Joten vielä kerran.
Kiitos teille. Oikeesti. Kiitoksia näistä ehdotuksista. Näitä on tosi mukava pelata ja toivottavasti tosiaan tästäkin olette nauttinut. Jos teillä on vastaavia ehdotuksia, niin heittäkää sille kommentteihin, koska kuten huomaatte, the games are awesome. Mutta joo, mähän tosiaan joudun tämän videon tässä lopettelemaan tähän, joten kuten tavallisesti, jos te haluatte nähdä lisää jotakin tämmösiä trollin kaltaisia tai vastaavia, jättäkää sitä tykkäystä, niin meikä tietää, että te haluatte nähdä vielä lisää näitä hienoja trollipelejä, meikäläinen etsimällä jotakin uusia trollipelejä, ja sitten mä teen teille lisää näitä, siis painakaa sitä tykkäystä, jos yhtään pidit tästä videosta. Jos teillä on mitään kommentoitavaa siitä, kuinka tyhmä tää peli oli, kuinka tyhmästi mä pelasin tätä, kuinka mä en osaa pelata tätä, ihan sama jotakin ehdotuksia, jotain mukavaa, kommentoitavaa, ihan sama. Jättäkää sinne kommentteja sinne videon alalootassa, videon kommenttilootassa, kommentteja. Ja jos te tosiaan haluatte pysyä perillä näistä meikäläisen uusista videoista, tämän kaltaisista tai vasta vaikkapa miksei muistakin pelivideoista tai muista videoista, niin tilatkaa meikäläisen kanava ihmeessä, jos te ette ole sitä vielä aikaisemmin tehneet. Mut joo hei, tähän on hyvä lopetella, joten pidemmittä puhetta, se on Glyffi, moro!